Tiesitkö, että vaihdevuosi siirtymässä on useimmiten 4 vaihetta? Ja näiden vaiheiden tiedostaminen voi auttaa navigoimaan tämän aika mullistavan elämänvaiheen läpi. Vähemmän avuton olo silloin, kun tiedostaa, tunnistaa nämä eri vaiheet. Alkuvaiheessa tämä ensimmäinen vaihde, niin kuukautiskierto on edelleen säännöllinen, mutta muutoksia voi havaita. Voi olla intensiivisempia premenstruaalioireita, voi olla runsaammat kuukautiset, voi olla lyhyempi kierto, tyypillisesti kierto lyhenee ja ovulaatio tapahtuu aikaisemmin. Hormonaalisesti niin progesteroni-hormoni on se, joka tässä vaiheessa tyypillisesti laskee. Estrogeeni puolestaan on useimmiten korkea tai vaihteleva. Tämä on tämä estrogeenin myrskyvaihe, joka voi alkaa aika aikaisin, joskus jo 38-vuotiaana, joskus 40-plus-vuotiaana, useimmiten viimeistään 45-vuotiaana, mutta toki pitää muistaa, että tämä on tosi yksilöllistä ja että se vaihdevuosien kesto on tosi yksilöllistä, nämä 4 vaiheen kesto on tosi yksilöllistä. Me ei voida antaa mitään tämmöisiä absoluuttisia ennustuksia, että kuinka ihan niin kuin synnytyksessä synnytys voi kestää 4 tuntia tai sitten 4 vuorokautta, niin tässä on vähän sama, että me ei voida tietää etukäteen. Me ollaan aina sen tuntemattoman äärellä, mutta ihan niin kuin synnytyksessä on kuitenkin niitä aika selkeitä eri vaiheita. On synnytyksen latenssivaihe, avautumisvaihe, sitten on aktiivinen synnytysvaihe ja ponnistusvaihe ja jälkeisvaihe, niin aika sama tässä menopaussisiirtymässä myöskin. Ja kuukautiskiertohan antaa aika tarkkaa tietoa kuitenkin, että mitä on tapahtumassa, kunhan me osataan lukea se kuukautiskierto. Eli se ensimmäinen vaihe, niin kierto on edelleen säännöllinen. Estrogeenitasot vaihtelee, useimmiten ne käy välillä siellä tosi korkealla ja myrskyilee, aaltoilee paljon. Sitten tulee toinen vaihe. Tässä vaiheessa kuukautiskierto alkaa epäsäännöllistymään. Ja kierron pituus vaihtelee 7 päivää tai enemmän. Ja tämä vaihe voi kestää 2-5 vuotta. Lara Brydenin mukaan, joka on kirjoittanut useamman kirjan vaihdevuosi siirtymästä ja myöskin yleisesti hormonitasapainosta. Kolmas vaihe on tämä, jota hän kutsuu nimellä englanniksi late menopause transition. Se alkaa, kun kierto on ensimmäistä kertaa yli 60 päivää. Se voi kestää 3 vuotta. Jos mä otan itseni nyt esimerkkinä tässä, niin mä oon 48-vuotias. Mä ovuloin. Mulla on nyt semmoinen hassu kierto menossa, että ovulaatio tapahtuu suunnilleen kiertopäivänä 30 jotain. Eli on tulossa tämmöinen pitkä, yli 50 päivän kierto, ei ehkä ihan vielä se 60 päivää. Ja mulla on ollut näitä pitkiä kiertoja jo aikaisemmin, eli mä oon tässä niin kuin 2- ja 3-vaiheen välimaastossa. Estrogeenitaso vaihtelee, mutta on enemmän, useammin se on siellä korkeamman puolella kuin matalan puolella. Ja nämä matalan estrogeenin oireet ja korkean estrogeenin oireet on hyvin erilaiset ja kuukautiset hyvin erilaiset. Lisäksi minulla on tehty myöskin monifunktionaalisen lääketieteen virtsanäytetesti, jossa näkyy tämä korkea estrogeeni ja en maksa oikein pysty pilkkomaan kaikkea estrogeenia, mitä keho tuottaa. Siitä nyt on jo vähän aikaa, mutta hyvin todennäköistä tilanne ei ole niin paljon kuitenkaan muuttunut. Vähän ehkä joo, maksa voi paremmin tällä hetkellä, kun olen siitä huolehtinut ja yrttiprotokollia käyttänyt yrttikuureilla ja ruokavaliolla tukenut maksaa paljon. Mutta edelleen usein enemmän runsaat kuin niukat kuukautiset. Ja välillä on näitä tosi lyhyitä kiertoja, että ovulaatio tapahtuu hyvin aikaisin kierrossa. On tullut ensimmäistä kertaa elämässä kuumia aaltoja. Se oli tässä
tämän kierron alkuvaiheessa, kun estrogeeni ei noussutkaan, niin kuin se yleensä tekee kuukautisten loputtua, ää, vaan estrogeeni pysyikin matalana jonkin aikaa ja sen takia hypotalamus reagoi tähän uuteen tilanteeseen, tähän muutokseen siihen, että estrogeeni pysyikin matalana paljon pitempään kuin mihin se on tottunut. Ja nyt kun sitten ovulaatio vihdoin tapahtui, niin nyt ei niitä kuumia aaltoja enää ole, mutta niitä oli muutamia viikkoja. Ei mitenkään häiritsevästi ollenkaan. Sain kuitenkin nukuttua hyvin ja mieliala oli tosi hyvä. Mutta selkeitä semmoisia vaihdevuosia tyyppisiä kuumia kohtauksia varsinkin aamuyöstä. No sitten neljäs vaihe, tämä viimeinen vaihe, niin silloin me ollaan vähän niin kuin ikään kuin siellä odotushuoneessa. Eli se on se aika, kun odotetaan, että lasketaan niitä kuukausia. Ollaan 12 kuukautta ilman kuukautisia. Jälkikäteen vasta voidaan todeta, että tuossa oli noin mun viimeiset kuukautiset. Tuossa oli menopaussi, joka on siis tapahtuma. Vaihdevuodet on prosessi, menopaussi on tapahtuma. Voidaan todeta 12 kuukautta myöhemmin ja astutaan sen kynnyksen yli siirtymävaiheen toiselle puolelle. Yleensä tässä vaiheessa jo oireetkin ovat paljon rauhoittuneet ja estrogeenitasohan on tässä vaiheessa pysyvästi matala, koska omassa munasarjoissa ei ole enää sitä ovulaatioa ja samalla tavalla keho ei muodosta estrogeenia enää samalla tavalla kuin hedelmällisessä vaiheessa, elämänvaiheessa. Toki sitä pieniä määriä erittyy rasvakudoksessa ja lisämunuaisissa. Muuten ei olisi esimerkiksi tarvetta sammuttaa kehon estrogeenituotanto kokonaan, jos olisi hormonaalinen syöpä myöhemmin elämässä, kun ollaan yli 60 ja ei ole enää ollut kiertoa pitkään aikaan. Eli ihan kokonaan tämä estrogeenituotanto ei lopu menopausin jälkeenkään, se muuttuu. Mutta joka tapauksessa nämä oli nämä 4 vaihetta. Eli se ensimmäinen alkuvaihe, kierro on säännöllinen, progesteroni laskee, ovulaatio tapahtuu tyypillisesti aikaisin kierrossa, keholla on vähän kiire ovuloida. Sitten tulee tämä toinen vaihe, kun kierto alkaa epäsäännöllistymään. Kierron pituus vaihtelee 7 päivää tai enemmän. Ja sitten kolmas vaihe, kun kierto on ensimmäistä kertaa yli 60 päivää, ei ole ollut kuukautisia. Tämäkin vaihe voi olla yllättävän pitkä. Ja tässäkin vaiheessa sitten, kun ne kuukautiset tulee, kun sitä estrogeenia kuitenkin se estrogeeni kasvattaa siellä kohdun limakalvoa, se on hyvä, että limakalvo tulee vuotona ulos, niin no, mitä mun piti sanoa? Kun estrogeenituotantoa siis on, niin se vuoto kun se tulee, se voi olla aika runsasta ja voi olla, että vuotaa 10 päivää sitä rataa. Voi olla myöskin, että ne on tosi niukat ne kuukautiset, muistuttaa nämä jotain pientä välivuotoa. Ja vaihtelee, tuleeko se ovulaatio vai ei. Voi olla hyvin satunnaista, ovuloiko. Ja sitten 4. vaihe tosiaan, kun ollaan 12 kuukautta ilman kuukautisia. Semmoinen läpikäynti ja yhteenveto menopaussi siirtymän, vaihdevuosisiirtymän 4 vaiheesta Lara Brydenin mukaan. Nähdään taas. Ota yhteyttä, jos sulla on jotain kysyttävää. Moikka!